No niin. Ei, et sä voi! Et sä voi! Vuodet vierivät hurjaa tahtia. Bramptonin MM-turnauksessa Suomella on mukana enää kaksi 1980-luvulla syntynyttä peluria. Sen sijaan 2000-luvun uuden sukupolven nuoria löytyy peräti 14 kappaletta. No kyllä se on kiva, että on vähän vanhempia pelaajia. Että ne on semmoisia äitihahmoja, että pitää huolen, että kaikki on ajoissa ja on kaikki tavarat mukana ja tietää aikataulun. No kyllähän tämä nuoriso vähän erilaista on, että kyllä tässä itse koittaa pysyä kaikkien näiden somejuttujen ja Snapchattien ja muiden perässä, että mitä ne oikein touhuaa. Mutta ja sitten on sitä ihan hauska välillä vähän vertailla, niin kuin mitä itse on asioita tehnyt nuorempana tai omassa lapsuudessa ja sitten kun hoksaa sen, että ne ei edes hyvä, että osa tietää, mikä on lankapuhelin tai näin, niin onhan se ihan sillä lailla hauskaa. Ja itse asiassa tänä aamuna tuossa hississä tuli sellainen, että kun Jepa on ollut ruuki, niin meillä on noin osa syntynyt siinä vuonna. Et kyllähän tässä niin kuin silleen on tätä kontrastia. Hyvä Rantsu, sä oot ainoa meidän ammattilainen näissä elokuvaushommissa. Minkä verran ne aukoo teille niin sanotusti nokkaansa? No, semmoista pientä hyvää välillä, mutta ei mitään isompaa. Välillä tulee jostain, jos me vanhemmat ei tiedetä jotain vanha-aikaisia juttuja, niin kyllä siitä ehkä välillä tulee jotain sanomista. Ei nyt kauheasti. Mutta ehkä se menee sillä, että pystyy myös tälle nuorempana antaa vähän kuittia vanhemmillekin. Eli on tullut jaettua sitä? Joo, on tullut ihan molemmin puolin. Siis onks tää nyt sun mielestä joku suurin osaamisen aihe, että osaa plärää nuo kortit? Noin, äänäs nyt kun mä näytän. Kato, toi oli 2000-luku, sitten 80-luku. Sitten tulee vielä se toinen. Mutta sun täytyy vielä tehdä vähän kato semmoista käsireeniä. No ne on hyvin energisiä ja hyvällä huumorintajulla varustettuja tyyppejä. Että ainakin olen itse nauttinut tosi paljon siitä hengestä, mikä meillä on tässä ryhmässä ollut. Ja tosissaan niin kuin, ikähaitari on kuitenkin iso ja paljon erilaista elämänkokemusta on. Niin se on mun mielestä aina hieno miksi sitten, kun kaikki on läsnä. Jaa. Siinä on 6. Jeesus. Että ei ole väli mitä tulee telkkarista, niin jos sieltä urheilua tulee, tykkää katsoa sitä aika paljon. Ja muutama poissaolo hyökkäys päästä ja Viivi Vainikan tykkikausi Luulajassa. Siinä pääsyyt siihen, että 21-vuotias röyhkeä hyökkääjä kantaa Naisleijonissa maalinteon suurinta vastuuta. No mun mielestä ihan kiva toi tietysti, että mitä pidempää tulee olemaan mukana, niin tietää, että sen enemmän tulee vastuuta. Ja paljon kesällä käyttänyt aikaa vielä enemmän niin kuin fokus siihen maalintekoon. Ja että saisi käytettyä tilanteita, tai kun on saatu luotu aina hyvin paljon tai paljon tilanteita, niin että miten sitten hyödyntää niitä. Ja just sellaista maalintekoakin lähialuepeliä, että mä oon maali edessä tosi, tai tykkään löytää kiekkoja siitä maali edessä ja pistää niitä sisään. Ja just, että miten maalivahti sijoittuu ja katsoo, että minne kannattaa vetää ja milloin. Ja vähän lukea sitä peliä tietyllä tavalla siinä maalintekotilanteessa, että mitä maalivahti tekee, mitä vastustajan puolustajat tekee ja sitä kautta löytää ne pienet raot sinne sisään. Silti Saksaa vastaan jäi muutama piippuus. Joo, siinä oli kyllä. Muutama paikka olisi voinut tehdä, mutta voitto tuli, niin se riitti. Mieluisin tapa tehdä maali. Varmaan jostain siitä laidasta sisään ja joku laidas sisään joku 2-1 tilanne ja joko siitä one-timeri tai sitten ihan siitä etuyläkulmaa betoni, niin varmaan semmoinen aika kiva.